Meihin päin tulee. Meihin päin tulee. Sä huuit mikkiin, voi helkkaria. Ei niistä tajuu. No juoksee meitä päin. Tätä niinku mäen aivan siinä pikkusen mäki rupea laskee, niin sitä yläreunaa juoksee tänne päin. 3 jätkää. Mä mentelen enemmän mehtä. Ne on 3 jätkää. Voi vittu, ne juoksee mua päin. Ei juokse enää. Ne juoksee suoraan mua päin, mä tarvitsen apua. Siis mikä linja? Ihan Se missä mä olin, niin siinä missä me oltiin, siinä linjassa juoksit suoraan sitä ylöspäin. Mä otan sottia vai just jo. Kuulitko? Joo. Mä tarvitsen apua. No Syrkky, sä katot suoraan niitä päin. Sun vasemmalla. Vasemmalla. Kaksi kuoli. Mä tarvitsen apua, täällä on lisää, täällä on 3 jätkää kuoli. Kaksi kuoli, mä sain ainakin 2 mun mielestä. Näitkö sä missä mä olin? Näitkö sä kun mä ammuin? Joo, ne oli siinä kaikki 3. Juokse. Missä se on? Juokse sä alaspäin mäki. En juokse. Se on se jätkä. Missä se on? Se juoksee alaspäin mäkiä tuonne vähän niinku Lopaatiina päin, sinne päin mistä ne tullut. No se on se jätkä, yritä tappaa. Joo. Mun täytyy varmistaa, että ne jätkät kuoli. Yksi on kuolleena. En näe, täällä on toinen. 2 kuoli joo. Eikö se tuo puska? Näetkö sä sitä? Tällä hetkellä tiedä mihin. Se saattoi lähteä taaksepäin, koska se kuulee ampumisen, että mä lopetan niitä. Näitä sen kavereita, kato. Helkkari, mihin se hävisi? Lopaatino päin suoraan juoksi. Ei ihan, sinne, se juoksi suoraan alaspäin sinne päin, mistä mekin tultiin. Joo. Oli suoraan mueeseen yhtäkkiä, ei näe missään. Oi saatana, ainakin tippui lepasti. Otin vaan sottia heti ekaan se ei kaahan jätkästä se toinen. Mä kämpin täällä ylemäiset, että No mä näen. Se juoksee jo kaukana tänne pussiaseman kohdalla tiellä. Juokseeko? Joo, juoksee vaan pohjoiseen mennä. No mä en jaksais tulla sinne, yritä sä saada sitä. Mä menen luuttaa äkkiä nämä jätket vaan tällä. Vittu kun mä rupesin kattoo, että aivan kun mä olisin alun perin nähnyt liikettä siellä päin, niin siellä saat olla ehkä liikettä. Yhtäkkiä vaan rupesi näkyy ihan vitusti jätkiä sieltä. Tällä ekalla oli aivan paskat itemit. Tää vaihtaa äkkiä peesi viton. Sitä toisen ruumista ei se näy enää. Yksi ruumis katosi jo. Mitä helvettiä. Voiko noin nopea kadota ruumis? En tiedä. Joo, ruumis katosi, täällä on vaan ase jäänyt, mosiin. No missä, näetkö sä vieläkin sitä? En tällä hetkellä. Mä lähden tulee sinne päin. Aika hyvinkin jätkä sanoo, että aika hyvin ollaan tapettu noita jätkä ilman kuolematta. Sitten mä paletan vaikka tupehen tän vitu.